vaan kaikille, meikäläisen metton tahtivahvarat täällä. Ja tänään me pelataan sellaista peliä kuin Roblox. Ja tämän pelin, mitä me tällä hetkellä pelataan, löytyy descriptionissa. Niin. Sano moi. Kuka se nyt ikinä onkaan? Tahtivahvero 2. Juu, L. Hyvä. Tää ei jäätynyt. Ja hyvä, että tää jäätynyt. Hei, mitä sä teet tää mun käytössä? Älä käytä tuo fix-kamera glitchiä tai se voi jäätyä sen takia. Jaa, no se varmaan sen takia jääty. Koska se vähän bugittaa tätä. Siis tällä kanavalla tulee olemaan kaikenlaisia videoita, haasteita, vlogeja ja tietenkin pelivideoita. Ja tää Roblox-peli on tosiaan 5 vuotta vanha. Että älkää ihmetelkö, jos vähän lagaa välillä. Jos tää näyttää vähän oudolta. Juu, ehkä vähän, koska nämä jutut leijuu täällä. Tää voi tehdä vähän realistisemmin. No kato, mä oon jossain laatikon sisällä. Mennään nää reunat. Oho! Niin ollakin. Ja kato nyt ukko on jalat ei edes kävelee. Ei niin, ja tää leijuu vähäsen. Tiedätkö mitkä edes toimi? Noi gravliftit. Gravlifteja on 2, älä osta niitä. Ne vaan maksaa tonnin turhaan, ne ei toimi. Mitä ne tekee? Ne ei toimi. No, se olisi joku hissi, mut ne ei toimi. Okei. Ja sitten myöskään jetpackia 3. kerroksesta, koska se ei toimi, se on jo niin vanha. Okei. Ja mies on kohta Jeppe myös on kohta Iron Factor Upgrade 3. Hyvä, me on jo koltissa. Muuten täällä on tämmönen kuin ATV, tää on mönkiä, jolla siellä voit ajaa. Ja sitten on lentokoneitakin. Mutta Jakko varmaan jopa sitten sen takia varmaan siellä olit siellä pitemmällä, koska no minä joudun ottaa alusta. Sen takia kun tää peli on niin syöpänen. Okei, on tää kyllä ihan hyvä. Me tarvitsee 5 tonnia. Mitä noi HD noi on noi, jopa noi PP:t? No player pointsia. Ja kun siellä saat niitä 500, siellä saat, oliko se 100 vai 500 player pointsia, mutta minä en edes tiedä mitä niillä Robloxissa tekee. Okei. Onko se siellä? Jape sun mikki lätisee. Ei me. Jakko, meillä on laatikoita täällä. Mitä näillä laatikoilla tekee? Ei mitään. Mä en tiedä mitä ne tekee. Ne maksaa 3 tonnia. Jakko, miksi sun mikki rätisee? Koska me tein saman jutun uudelleen. Oh. Ja sä tiedät kyllä. Mikä se Joo. Nosti Jaakko meille jotkut aidat tänne. Jaakko, oliko sulla oikeesti toi video päällä? Kuten sanoin. Okei, sen. Se meni sekaisin. Okei. Tatti, miksi mä aina käytän noin jutut rahat johonkin muuhun kuin mitä olennaiseen? Sitä miehenkin tee, jos mie en tiedä mitä ne muut on. No kun mä yritän säästää siihen goldiin, mut kun mä en viiti ostaa sitä, mä ostan aina jotain muuta. Vaan 5 tonnia. Niin, mut kun mä ostan muuta aina. Hei, tuu parkourama. Mistä? Siksi, sit se on tonni. En mä tiedä tonni mitään. Okei. Toi open close door, niin se on niinku owner on doori, josta sieltä pääsee läpi, ellet sä avaa sitä. Okei, pystytkö sitä avata puhelimelle? Joo. Siihen pitää kävellä, että se avautuu. Okei. Mitä? Tää Diamond juttu ei toimi. Se lentää koko ajan hutiin. No osta se lasi
en lennä huti, minullakin oli silleen. Pitää ostaa se. Minulla ei ole monia tällä hetkellä. Minun pitää... No kun me on jumissa tässä jutussa. Mitä tässä nyt keksis? Me parkouraa. Joo. Tässä Minäkin pelissä on tulen. aika paljon bugeja oikeesti. Missä se parkkouri on? No mennään tänne päähän. Kato, tälleen voi käydä sille mönkijälle. Tämä on niin hyvin. Kato, tää on niin. Ostit tie sen Oi! niin. Ei kun, mie sai ton mönkijän. Flipatto, se on joku muu mönkijä. Jakko, minä ajan sitä. Se on aika hankalaa puhelimella tietokoneellakin. Koska se, hei mieti, se on aika vanha se mönkijä, 5 vuotta. Ja se on tehnyt... Ei täällä ole hankalaa. Joo, ei oo. Kun törmät johonkin, niin se flippaa melkein heti. Okei, kyllä täällä vähän on. Niin, Okei. sanoiks vielä? Et. En todellakaan. No mennäänkö parkouraamaan? Se on täällä, luolassa. Mutta me on vähän jumissa. Me on nyt pää alaspäin. Sinun pitää resettää. No niin. Ne kun en olekaan. Tiedätkö mikä tässä oli hankalinta tehdä kuulemma? No, Täällä parkourissa toi laava hehkumaa. missä sinä oot? Luolassa. Minä mitään luolaa. Et se näe sitä voi. No, siinä kun me ollaan siinä toisessa päädyssä, niin mene siihen päätyy, missä me ollaan olevaa aukkoa. Okei. No, me Tää on tulossa. täällä. Ai sinne mustaa paikkaa. Joo. Onks tää heille? Joo. Mä oon vetänyt tän jo kerran. Ja tiedätkö mitä? Mä oon vetänyt tän toisen kerran. Se on puhelimella aika hankalaa. Tietokoneella sun pitää vain painaa VT ja hypätä samaan aikaan tupla VT. Miten minä aina vois seurata tosta? Jee, minä sai tonnin. Se ATV-mönki on taas pystyssä. No kun minä sain sen. Okei. Jakko minä kuolin. Okei. En minä jaksa, toi on aika hankala. Sillä matolla pääsee aika kovaa. Okei. Tuo on aika helppo. Se on aika helppo mennä niillä jutulla. Se alkaa mennä sekaisin. No niin, minulla tulee Jakko täällä. Ei kun, tahti olla 17 000. ATV ei kääntynyt. Ympäri. Ei, et käänny. Me emme ATV:llä vaan näitä liihdoja. Miksi? Mä en tiedä, koska mulla on tylsää. Niin minä käytin mummaa. Mikä näitä PP-juttuja saa? No kun sä ostat niitä player points jutut sitten, niin niistä saa PPtä. Miten niillä PPillä tekee? Siellä saat 500 semmoset player pointsia 100 tai 500, jotka liittyy jotenkin Robloxiin, mutta mie en oikeesti tiedä mitä ne tekee. Okei. Tiedätkö Mitä mitä? se ATV-mikkari? Se on takapihalla. Tiedätkö mitä? Haluatko tulla Kenen pelleille? takapihalla? No jokaisella on täällä takana, näiden koneiden takana. Haluatko tulla pelleille minun ATV-mönkkarilla? Missä se on? Minulla on täällä. Minulla ei ole ATV-mönkkäriä. On. Mie voin tulla näyttää. Okei. Missä se oot? Sun nenäneessä melkein nyt mie oon. Missä se täällä on? Mennään tänne juttujen taakse. Ja täällä Niin, lukee odota. ATV 15K. Tai 15 tonnia. Ja, oho. Si oikeesti kävelit sit täältä. No minulla on täällä ATV. Me pelleilee sillä. Me ostan upgraderin. Miklu, se on aika jännä, että täällä pysyy tämmönen garagedoorikin ilman.
siis ihan ilmassa pysyy. Okei. Ja kaikkea muuta. Sullahan pysyy ne rappusetkin ilmassa vaan. Niin pysyy. Jännä. Oi, Oh. IRL-elämässä hän ei pysyis. Ne vaan kaatuis. Niin. Tän pelin fysiikalla ei oo kyllä mitään parhaimpia. Jakko, mitä tarvii nää 10 000, että me saa se ATV-lenkkäri. Hyvä. Hyvä tatti. Tattu on tatti. Hei, tää voi ostaa Fighterietin. Jep, mut niillä voi vaan ajaa tietokoneella. No ihan sama, kyllä miedyn lopi jo tekee. Niille ei pysty, koska sinun pitää pistää se näppäimistä päälle. Yystä. Tuuppa kattoo paikkaa. Ei jaksa. No kun tää on niin siistiä. Voikas kattoo? Ei herraje. No taas jotkut rappuset. Tuu kattoo mun paikkaa. Miten nuo rappuset pysyy tossa ilmassa? Oot sä ostanut tällaisetkin tänne? Ja mut tuu oikeesti kattoo, miten nämä rappuset pysyy ilmassa. Mie vois ostaa vielä 3. rappuset. Osta. Tohon ilmaan. Joo, oota. Oota vähän aikaa, mie ostan ne. Hyp. Ei. Mennään sit tätä kautta. Jakko. Täytyy varastaa sun ATV-mönkkärin. No otas. Mut sun pitäis spawnata se. No minulla on se. Mulla oli tuossa sun peississä. Ai niin joo. Nyt me Ja kun joudun... Niin. Tää on aika hankala yrittää saada tuolta pois täältä. Koita muistaa. Mitä? Ai niin. Mä aloin tulla kiusaa siuta. En pysty ajaa. Se on mahdoton ajaa, kun tää kulkee niin kovaa. Miten mie tipuin tosta? Mitkä ihmeen näkymättömät jutut tossa on? Mene siitä ulos. Ei ku, miten me onnistuu tällä? Ei, Tatti, käykö nyt myös vielä sinun OD-ksi? Käykö? Häh? Käykö nyt sinä sanot minun tatiksi ja minä sanon sinun vahveroksi? Okei. Ja kun tää on vähän hankalaa. Eiku siis HD, tää on vähän hankalaa. Eiku vahvero on ihan sama. Tai älä edes sano mitään nimeä minulle. No, Ei voi olla nimetönkin. katos tätä. No, Kato. en mie tiedä. No mitä mie tein? Hyppää Niin, pois. Ne on jumissa. Mie joudun nyt menemään mun omaa paikkaa ostaa asioita. Mie haluun vaan päästä tonne. Mie sanon sitten tonne lentävät rappuset. Okei. Menikö mie silloin... Millä mie hyppäsin tonne? Hyppy. Okei, mie onnistun. Joo. Kiitos kun jätit ATVn siihen. Se oli jumissa, niin mie en päässyt liikkeelle. Kyllä mie tiedän. Mie on ostanut jo aika paljon. Minulla on Diamond. Minulla on yksi Diamond Factory juttu. Okei. Niin on miullakin. Mä ostelen täällä vaan ovia ja kaikkea. Okei. Minun tarvii mania, että minä saan ostettua. Paitsi että mulla loppu mani kesken. Vois Minä ostaa, tarvii 20. vois ostaa ton Open Close Gate, mut ei viittis. Miksi? No kun mihin mä sitä tarviin? Mitä sillä... Miksi? No sitten No kun sillä ei mun paikkaa ei mielestä... päästä. Niin, mut kun mun mielestä tässä ei edes oo mitään, millä vois tappaa toisen. Mut se olisi hieno. Jotkut miten myö päästään toisemme paikkaan, sitten emme ainakaan jaksa aina avata sulle ovea. Mä ostan muuten noi Gravliftit ihan läpällä. Mitä ne tekee? Ei mitään, Ai niin oli ne hissit. jotka eivät toimi. Vammaiset hissit. No nyt vammaiset hissit. Sano niitä vammaisiksi hisseiksi. Mä ostin valot minun paikkaan. Okei. Ne taas pelleille sinun paikkaa. Tuu vaan. Me hakee ATV-mönkkäriä lähde pelleille sillä.
Huomaat, Ei että niin, tää pitää viupaikko on aika outo. Täällä on lentäviä tavaroita aika paljon. Missä täällä on mönkkäri? Se on siellä takapihalla. Se pitäis pavunata. Tuuks mie? Ja mistä? Mie voi avata tuon oven sulle. Jee, kato! Täällä on seiniä. Ja tää vähän flinttaa sitten. Hoida, totti, vahvero. Tää vähän Älä käytä minulle mitään nimeä. Juu, minä tiedän sitä, mutta tähän vetää ihan sairaan lintat ja myrit. Ui saameri, minä kaaduin tällä. Näissä rappusissa on jotkut näkymättömät seinät. Miten? Mä mietin. Älä muuta. En katsoa tonne alakertaan asioita, eikö tonne takapihalle. Joo, otan nyt itselleni uuden ATVn. Mie en voi ajaa, se on ihan hirveä yrittää, se lähtee niin paljon linttaa. Mä sanoin sinulle. No mietin nyt, kuinka monta rengasta tässä edes on. 4. No, yhdellä puolella on 4 rengasta, joten tässä on yhteensä... Mietin nyt, tässä on yhteensä 16 rengasta. En minä tiedä, 16, joo. Miten siinä on 16 rengasta? No tuu nyt kattoo tätä. Näet, Mitä? että tässä on vierekkäin 2 rengasta. Niin. Niistä tulee yhteensä 4. Ja sitten takanakin vierekkäin 2 rengasta. Ai ATV:ssä. Niin. No tuuhan tänne mun takapihalle. Ja tuu... Jaa. Kato nyt. Näet siellä? Tää. Näet siellä? Hei, tässä on Niin se näkö... niinku... Niin. No, tolleen toi on. Se näyttää aika jännältä, kun se ajaa tota. Joo, mitenköhän tätä ajaa? Täytyy olla aika huono kuski. Sillä ei ole käsiä siinä tangossa. Me katso vähän muiden paikkoja. Joo, timanttiropperit puuttuu. Joo, myös Voikohan toista paikkaa avata? Ei. Tyhmää. Ja speedcoinilla on vähän hankala liikkua pelaajille tätä. Ihan näin kuin kätsä vinkkinä. Et en osaa sitten ajaa tota. Oot siellä? Oletko? Oletko? Onhan minä. Toi yksi menee leijulaudun. Muuten tiesit sen nykyisin, jos joku lähtee, niin tulee räjähdys. Tuleeko? Joo, paitsi että toi ääni tulee leijulaudusta. Toi on ärsyttävää ääni. Niin se on. Et siihen heti huomannut. Pystyykö leijulaudalla mennä tällä puhelimella? Voi. Okei. Ainakin pitäis voida. Mulla on täällä vaan kauheasti kultaa ympäriinsä mun talossa. Mulla ei oo tuo katto, mulla on täällä pikkasen talo. Mies sai ihan just Gold Factorin täysille upgradeattua. No mie alan pelleileen, niin mie saan tonne kerran jos ne vaan. Mulla ei oo portaat. Miksi ostit tähän tänä lattian? Se olisit voinut mennä täällä ilman lattiaa, hyppinyt vaan. Tää on hienompi. Mie saisin vaikka täältä alhaalta hypittyä tähän. Hei, tuu tänne, missä on tää ATV voi ostaa. Tuu tänne, niin hypit tähän, hyppää tähän. Niin tähän. Tähän. Se on gravity lifti. Ostat siekin. En. Ei näis mene paljon mania. Missä se on? Siinä hyppää vaan tässä, missä miekin hypin. Noin. Mitä? Sitten täällä löytyy toinenkin. No mie sitä viiti ostaa. Se on paljon enemmän. Se maksaa vaan tonnin. Mie ostaa itselleskin. Ne on aika hienoja.
olen siis ostanut tämän Owner-juttudorin. Sama täällä. Se toimii näin. Kiinni, ei kukaan pääse auki. Kaikki pääsee. Nostan nyt jetpackit. Sitten täältä on kaikki. Nämä valotkin olen nostanut. Sitten löytyy täältä hatut ja höyrövät jutut. Sitten täältä en mitään. Ja täällä on tämmöistä tapahtunut, juuri ei mitään. Sitä jetpackia ei voi käyttää. Jep, Se on niin vanha. tämmönen. Sitten näissä lentokoneissa paras juttu on, etsitään se nyt noin. Minä haluan saada tän irti, koska täällä on tämmönen penkki, millä tätä ohjataan. Minä haluan saada tän muun lentokoneen irti. Se on mahdollista. Lentokoneet on niin isoja. Miten nää voi saada oikein päin? Ei mie lensin maailman yli ja lentokoneeni mukana. Haluatteko tietää mitä toi yksi teki? Se varasti mulle. Ja mie saisin hoverboardit. No minä ostan hoverboardin, kun minulla on rahaa. No mie saisin. Joten No, minulla on tosi jo jetpacki. tämmöinen penkki siitä sitten tulee. Jolla sitä ohjataan, mutta on vähän mennyt tähän tälle, ettei tätä saa näyttää tästä pois. Hei, nyt se flippaantui. 3 Miten? ja Y. Nyt se flippaantui taas. Niin, siellä on vaan tämmönen penkki, jolla se ohjaantuu. Niin. Se on aika ruma sinänsä. Nyt tää on täysillä tänne speedi. Ja hui! Nyt se speed on alussa. Ja Siis varmaan miksi minä en ostanut minulla ne toimi, koska me pelaan puhelimella. Ja meidän tietokone on niin huono, silleen pystyy se ei vaan halua ladata sitä. Se on niin kivikauppainen. No sehän näyttää kaikkikin on kiviä suunnilleen. No, sanotaanko, että se on Vista. Toiseksi vanhin Windows. Älkää edes kysykö. No niin, minulla on hoverboardit. Minä menen ostamaan. Hoverboardit. Tässä on vain yksi hoverboardi. Hetkinen, miten näitä nyt... En minä ole käyttänyt näitä hoverboardit koskaan koneella. Multa ei kannata kysyä, miten näitä käytetään. Hoverboardeja on paljon. Okei. Luulitko, että niitä on vain yksi? Joo, tuo on semmonen rengallinen hoverboardi. Nyt tästä hoverboardit pääsee pois. Kuolemalla. Tätä ohjataan näin, joo, vastista. Minä luulen, että tätä ohjataan niinku lentokonetta hiirellä. Se on vähän hankala lentää. Ei oo koneella. Ima vedetään täällä voltteja. Millä hoverboardilla sie vedät? Punaisella. Me emme vetämätä parkourin. Mie vedän mustalla. Tää meni niinku S-stä ylöspäin ja V-stä alaspäin. Ai, me tajusin just, että mun korvat hajoaa. Ja myös varmaan teidän korvat. Ei minun korvat hajoa. You don't understand me. Jos te näkisitte mitä minä teen, niin mä leijun täältä alla. Joo, me oon tapannitteni. Miks? Oho! Me en menettänyt edes mania, kun me ostin se hoverboardin. Etkö? En! Menettäköhän minä. Tai kun me ostin ne hoverboardit. Niin sanotusti. Pikkusetä videon rendaamisesta tulee menemään kauan aikaa. No riippuu miten tehokas kone sulla on. No kun tiesit, että niissä kestää tosi kauan niistä, vaikka olisi tehokas konekin niistä tunnin videoista. No aiot sie editoida ton? Tietenkin. Milloin? Se on varmaan huomenna ulkona tää video. Jep. Miks
miksi me puhutaan siitä, milloin tää on ulkona? Ja miksi me ostin upgradea player pointsille? Kun mä en voi ostaa enää muut kuin player pointsia. Ai et vai? En. Mulla on kaikki muu ostettu, ainakin pitäisi olla tuite tarkastavaa. No säästää player pointsia. Mullakin on... Ootas kaikki. Joo, mulla on kaikki. Joo, nyt meillä on tuottama player pointsia. Mulla on jopa toi toinen upgraderikin. Mulla ei oo vielä mitään. Minkälaisia ne player pointsit on vai onko ne vaan jotain tyhjää? Joo, ne on tommosia punaisia palikoita. Joo, siellä saat 500 player ppstä 500 pptä siihen Robloxissa siinä. Mitä niillä tekee niillä player pointsilla? En tiedä. Hei, me vedään täällä pää alaspäin täällä hoverboardilla. Oikeesti. Tiedätkö mitä? Joo. Nää lentokoneet ei voi kun respawnata kerran. Okei. Eli sun pitää ostaa uusi periaatteessa. Siis siinä se on sitten, jos sulla on lentokone, jonka sä oot respawnannut jo kerran ja sit sä et enää saa sitä. Sä oot vaikka kuollut sen kanssa. Niin siinä se. No. Niin ei tän leijurlaudakaan jumiin. Nyt me lennätään tällä sun palikalla. No, sanotaanko näin, että mitä himputtia tee? No, nyt me vaan voidaan sekoilla enää. Ei täällä muuta tekemistä olekaan. Wow! Häh? Mitä ihmettä? Mitä? Pikkusen täällä jollain on siisti taikuun. Eiku tähän. Missä? Eiku. Tiedätkö mitä? No. Täällä on ihan toisessa päädyssä niin semmonen taikooni, mitä me ois toinen vaihtoehto ollut, mitä me oltais pelattu. No minkälainen ne on? Niin sitä vois pelata täällä, mutta ei oo Ei kenenkään. vois. Joo, mut siihen pitää ostaa joku vippi. Okei. Muuten sä joudut mennä ihan pelaamaan sitä. Hei, tuu kattoo oikeesti tätä. No minä en näe, kun minä on kuollut. Siis se on täällä toisessa päädyssä, jossa on tää maapallo juttu. Okei, minä on tulossa sinne. Jos on siinä. Sinne. No, mitä siitä niin? Se on Mitä tässä pitäisi niinku tehdä? No kun se pitää ostaa vippi, että tässä pelissä pääsee pelaamaan sitä, mutta siellä pääset pelaamaan sitä, jos me oltais menty pelaamaan sitä. Ihan normaalisti. Siihen ei tarvitse mitään vippiä ostaa. Onks se tää teko-kavetto typoonia? Jep. Minun Vai? mielestä. Joo. Juus. Mut mennäänkö pelaa sitä? En mene. No okei, pelataan jos videossa. Jep. Mä menen mun omaan beissiin tällä hetkellä. Me menen vaan jonkun tornin päälle, jossa ei ole Mikä torni? mitään. No kun täältähän löytyy näitä saaria. Leijuvia saaria. Ai niinku en löydä niitä, kun niillä on hankala. Tiedä mitä tuolla jetpackilla voi ainoastaan tehdä, mihin siitä ainoastaan hyötyä. No, Jos sä menet tonne veteen, niin siellä tiput niin kauan kunnes sä kuolet, niin jos sä laitat sen, niin se tippuu enempää alaspäin. ymmärrätte, että se ei toimi mitenkään puhelimella. Sä et taida tajuta, miten se toimii tällä. Se ei liiku mitenkään. Sä et tajuta. No kerro. No kerrohan miten se No kun toimii. se ei liikukaan, se vaan pysähtyy paikalleen. Joo. Tää respawn juttu on tosi hyvä niinku. Mm-hmm. Minulla on tullut 300 000 mania. Nice. Pystyykö niillä player pointseilla ostamaan noita robukseja? En mä usko. Miksi Mutta olisi pystyis? kyllä olla. Mulla on 120 player pointsia. No minulla ei ole yhtään. Hei, No, tää PP minun nolla. hoverboardi on ihan ehjä. Minkä mä otin? Tää on punainen. Mikä onks siullakin? Siulla on toi harmaa, missä on valkoiset päät, niin ihan ehjä. Niin
Niin on. Ja sit Missä vihreä. se on? Niin, ne respawnautuu, ei ne tuhoudu. Niin, mut ei kun niitten päät on rikki. Nää on mustat päät joissain. No niin, ne välillä menee rikki. Minäkin alan saamaan noita PP-pointseja. Okei. Missä minun PP-pointsit on? Ne ei näytä minulle niitä. No kun niitä ei tuu heti. Ah. Me emme ylös alasi tällä laudalla. Täällä vaan. Näköjään. Jep, minä haluan mennä ylös alasi. Tää on mun haaste. Minäkin tulen lentelemään. Odotan, minähän milloin... Niin, mut sinun pitää mennä ylös alasi. No, se ei ole niin helppo. Hei, Spacestähän tää jarruttaa. Minun punaisen laudan pää on rikki. Hei, sit pääsee pois. Tiedätkö mitä käy, jos sit menee pois? No, Se vaan jatkaa matkaa jonnekin. no miten sit pääsee pois? Koneella pääsee tosta... Mikä näppä se olikaan nyt? Minä en tarkalleen muista sitä. Oliks... No... No se nappi, millä kuitenkin kumitetaan, niin se... Eski. Ei eskistä kumiteta. Jotain kirjainta. Minä tällä hetkellä menen ihan ylöspäin. Joo. Mitä jos me jätettäis tää peli nyt tähän, niin me pääsisin editoimaan? Okei. Sinä voit mennä pois, minä voin jatkaa tätä. Tai sitten jos me lopetettais tää video. Otetaan vaan video. No, joten se olis... Meidän eka video, joka oli täys sonta. Joo. Joten